siitä lähti tämäkin video nyt sitten kuvaamaan. Katsotaan minkälaista kuvaa tulee. Täällä Huikonhelmen parkkipaikalla olen tässä. Lähden tonne päin, vasemmalle päin sitten polkemaan. Pitäisi tulla vähän noita vauhtia, tommosia suunta, hyvän tietoja tähän kameran näytölle, niin tuleeko sitten semmoista materiaalia tämän päivän videosta. Ei sinne muuta liikkeelle vaan. Tuossa noin. Kuvaakin voisi tehdä, mutta en tiedä onko kuinka tarpeellista. Tästä ei tippu tuota selästä. On tässä kädessä. Kuvaus.
sieltä tai ylhäällä.